Henri Niemi kuitenkin kaivaa aloitusvoiton. Jyp Akatemia aloittaa tällä niin sanotulla kakkosella. Tiala laittaa kiekon päätyyn. Sinne ensimmäisenä kiekko on alle Auinen. Antinaho yrittää pelata maalin eteen. Sitten kääntää IPK nopeasti. Kinnunen hyökkäyksen kärjessä antaa laitaan Patroselle. Patrosella paikka. Ja Patronen räjäyttää IPK-fanilauman huutoon ja pistää pelin 0-1. Juuri niitä asioita, mikä edellisellä kerralla IPK:lla oli vaarallisimmillaan. Se hyökkäysten kääntö on todella vaarallista ja kyllä tehokkaasti tulee. Saku Kinnunen polkee keskikaistaa, antaa rystylätyyn siihen laitaan Eetu Patroselle, jolla on tilaa Ville Tiitisen ollessa keskellä mennä vähän keskemmälle ja patjan päälle kutia. Ja tämä homma on 0-1. Saku Kinnuselle kantoi keskikaista ei kovin vieras ole, sillä esimerkiksi Kalpassa hän pelasi sentterin paikkaa. Näin peli on 0-1. Ei satuttanut sen pahemmin itsensä äskeisessä vaihdossa. Nyt tekee omat volttilähtönsä. Kiekko keskialueelta maaliin! Aleksi Honka painaa pelin yhteen kauden ensimmäisellä maalilla! Ja minkälainen se maalin sitten täytyy olla, kun edellisessä pelissä sitä mietittiin, että mistä se uppoaa! Keskialueelta uppoaa! 11.45 ottelun ensimmäistä erää jäljelle ja Jyp Akatemia tasoittaa 1-1. Herra jestas, minkälainen maali ennen punaviivaa. Ja sitten juuri se kaikkien maalivahtien ystävä, eli jääpomppu. Eihän tuolle mitään mahda tietenkään siinä kohtaa, kun kiekko menee, mutta maalivahtihan se on tietysti se kaveri, joka hölmöltä siinä kohtaa näyttää. Aleksi Honka tasoittaa pelin ja ehkä nyt se ensimmäinen tälle kaudelle onnenkantamoinen Jyp Akatemialle. Kokkonen ampuu, Kangaskorpi torjuu helposti kulmaan. Nyt pääsee IPK jälleen kerran pyörittämään. Nyt on hyvä vaihde IPK:lla päällä ja Ouinen taräyttää pelin 1-2. Hirmuinen rannelaukaus lähtee, kun 10,5 minuuttia on jäljellä ottelun toista erää. Juuri ollaan tulossa ottelun puoleen väliin. Hyvä vaihe IPK:lle, jonka Henri Auvinen hyödyntää maksimaalisesti ja tekee taas maalin. Sieltä lähtee väkevä rannelaukaus. Onko se sitten Kinnunen, joka se... Hetkinen, katsotaanpa tästä. Sieltä toimitus viivaan, Kinnunen poikittain. Ja komea laukaus lähtee yläpesään. Ei ole juuri mahdollisuuksia siinä. IPK-fanien määrä täällä reissulla. Pälve ampuu maalille. Kiekko pyörii maalin edessä. Patrosella paikka. Ei maalia. Ville Virtanen uhrautuu. Ja sitten Ville Virtaselta purku. Patrosen syliin suoraan. Patronen yrittää palauttaa paineen. Jyp Akatemia kuitenkin ottaa kiekko hallinnan. Niemi lähtee nostamaan hyökkäystä. Kiekko vasempaan laitetaan Tialalle. Tiala ampuu ja nahkasta kuuluu napsaus, kun Tuomas Tolonen ottaa kopin räpylänsä. Virtanen ei saa toimitettua kiekkoa eteenpäin. Antinaho. Kiekko viivaan. Sieltä pääsee Ville Leskinen paikkaan. Ville Leskinen pääsee nousemaan. Saako syötettyä vielä sinne keskemmälle? Saa ja pistää kiekon maaliin. IPK säilyy mestiksessä näin ollen. Tämä homma ratkeaa tähän. IPK säilyttää oman sarjapaikkansa ja Jyp Akatemia putoaa Suomi-sarjaan. Laukaus puolesta välistä kenttää. IPK säilyy mestiksessä vuodelle 2017-2018. Karsinnat toki vielä jatkuvat huomisella pelillä. Jyp Akatemian joukkue on pettynyt ja se nyt on ihan selkeä asia. Ryhmä ja siinä IPK-joukkue kiittämässä omaa faniryhmäänsä tuesta. Mestiskiekkoilu Jyväskylässä päättyy tähän peliin ainakin toistaiseksi.